Merkit ovat torjunnasulkujen takakilla rautaa. Niin, se on kyllä pelottavin tilanne. Onko Peiskaar? Ei vaan Suomahan nyt on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98 Suomahan joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Suomahan on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta ainahan se on autokilpailussa mahdollista, että se keskeytyskin tulee. Toinen tekninen murhe, Mika. Suomarihan pelasi tietoisen riskin näillä pehmeillä renkailla ja se kostautui. Me nähtiin jo aikaisemmin nuo jarruongelmat. Se johtui siitä, että etupyörä oli mennyt rakoille jo. Ja Mika tulee varikolle totta kai saman tien. Nyt ei ole enää mitään menetettävää. Uskomaton päivä. Onneksi olkoon, Mika. Tämä piirtyy historiaan, mutta kyllä tämä löyly on vielä kestettävä loppuun asti löylytys kaiken kaikkiaan. Nyt on Mikalla kaikki avaimet tietysti voittoon. Katsotaan nyt mikä ero on Eddie Irvinein. Se tuossa Eddie Irvine onkin samalla kuvissa siinä. Hänellä on nyt sitten avaimet. Jos Mikalle tulee joku epäonnistuminen vielä, että hän joutuu keskeyttämään, niin Irvine napsasee ensimmäisen voiton itsellensä. Schumacher hän liputti jo ennen tämän kilpailun alkua, että hän mielellään tarjoaisi Eddie Irvinelle voiton, jos sellainen tilaisuus tulee, että Häkkinen on pelattu ikään kuin pois ja hän johtaisi kilpailua. Mutta täällä on suurta riemua. Mika on maailmanmestari. Keke, 16 vuoden tauon jälkeen suomalaiskuljettaja on saanut maailmanmestaruuden. Lucani Montezemolo toivotti suomalaisille onnea myöskin urheilijamaisesti jo eilen. Ja näin se onni on mukana. Mika voi vaikka keskeyttää tämän kilpailun, se ei heilauta millään tavalla. Mika on maailmanmestari! Mika Häkkinen, loistavaa! Voi että, minkälainen tunne siellä Mikan housuissa on tällä hetkellä, kun hän tietää tilanteen. Onnea Mikan vanhemmille. Nyt saa sanoa sydämestään. Onnea Aila ja Harri. Onnea Niina kaikille. Lämpimät onnittelut.